Tervetuloa kehityspilkin pariin, jossa nyt käydään vielä vähän tätä gastrulaation jälkeistä juttua läpi, eli käydään tätä kaavottomista. Ja kun meillä tulee eliöistä jotain muuta kuin palloja, niin meidän täytyy ensin miettiä ne suunnat. Koska me ihmiset ollaan vähän hassuja, kun meillä katsotaan lähinnä tonne navan suuntaan. Me ei katsota suoraan eteenpäin, jolloin vaan me katsotaan niin ventraalisti tonne vatsan puolelle. Ja meillä on tämmöinen dorsoventraali ää, akseli, ja jos me halkastaan eläin siitä keskeltä, niin me saadaan tämmöinen dorsaalileikkaus. Jolloin jos me laitetaan se dorsaalileikkaus ää, lähempänä sitä selkää, me saadaan nähty, näkymään vaikka selkäjänteen Rakenteet, tai me saadaan selkä, tota, selkärangan rakenteita. Sitten jos me laitetaan sieltä enemmän vatsan puolelta, ventraalipuolelta, me saadaan vaikka ää, näitä sisäelin rakenteita näkymään ja niin edelleen. Mutta me ei saada niitä kaikkia yhtä aikaa. Sitten meillä on toinen akseli, meillä on anteriori posteriori. Ja jos me laitetaan siitä eläinpoikki, niin, niin me saadaan tämmöinen poikkileikkaus. Ja riippuen siitä, mistä kohtaa tämä eläin on laitettu poikki, me voidaan nähdä vaikka aivojen rakenteita, me voidaan nähdä siitä vähän kauempana, niin me nähdään sitten sydäntä, ja sitten me nähdään vähän myöhemmin, me nähdään suolistoa ja niin edelleen. Eli me, riippuen siitä, mitä, mistä kohtaa me laitetaan se poikki, niin me nähdään vähän erilaisia rakenteita. Mutta siinä on se hyvä puoli, että niin kuin tuossa alhaalla toi kalan poikkileikkaus, niin siitä nähdään sekä hermostoa, että sitten niin niitä äh, mesodermaalisia kudoksia, mitä, mitä siellä kohtaa on. Sitten on kolmas tapa, on vielä tämmöinen taso, Eli meillä voi olla äh, tämmöisiä äh, proksimaalisia, jotka on lähellä keskiössä, keskellä sitä eläintä, tai sitten meillä on distaalisia, jotka on kaukana. Eli tää, mitä kauempana ollaan, niin on, mennään tilateraalisesti lateraalisesti sivuttain. Ja silloin me saadaan tämmöinen sagittaalileikkaus. Ja jos me otetaan tämmöinen mid-sagittaalileikkaus, laitetaan se eläin siitä keskeltä halki, niin silloin me saataisiin näkyviin, että toisessa päässä on suu ja toisessa päässä on pyrstö. Ja sitten me nähtäisiin esimerkiksi ke ton keskushermoston koko rakenne poikkileikkauksena siinä, tai tämmöisenä sagittaalileikkauksena. Ja, ja, tota, eli tässä on hirveän paljon erilaisia akseleita, ja sitten se on se hankaluus oikeastaan, että kun otetaan joku mikroskooppileike, niin miten päin se on leikattu. Me nähdään ihan eri tavalla silloin, jos meillä on sagittaalin Me nähdään koko se, ää, tota, vaikka hermostoputki, ja sen ä, tota, vieressä saatetaan alkaa nähdä niitä, neitä, tai to, hermostoputki, tai sitten sieltä alkaa näky, näkyä niitä somiitteja, mutta sitten ää, mein kaikkea, kaikkia materiaaleja ei me nähdä millään tavalla. Ja sitä varten nykyään on tehty enemmän sitä, että otetaan hirveän iso kasa histologisia näytteitä, ja sitten me tehdään niistä tämmöisiä kolmiulotteisia malleja. Okei, okay. mutta etu-taka-akseli on hirveän yksinkertainen, koska tässä on oikeastaan tämmöiset HOX-geenit. Meillä on tällaisia hyvin konservoituneita geenejä, joita on useita samankaltaisia. Meillä on banaanikärpäsellä, tuossa on kahdeksan, ja ne huomataan, että ne on sen banaanikärpäsen toukan eri kohdissa aktiivisia. Ja sitten meillä on hiirellä, meillä on vähän enemmän. Ja meillä on ennen kaikkea meillä, nisäkkäille meillä on tullut tämmöinen nelinkertainen, tai kahteen kertaan meillä on tuon kromosomista duplikoitunut, jolloin meillä on näitä samoja, tota, meillä on useita, vaikka A9, B9, C9, D9. Mutta ne kaikki on aktiivisia tietyssä kohtaa. Ja riippuen siitä, mikä, näistä on, mikä on, se taimainen hokskeeni, joka sillä alueella on, on, aktiivinen, niin se vaikuttaa siihen, että millainen rakenne meille tulee. Okei. Okay. Hokskeenit on hyvä esimerkki siitä, että miten tämä, tämä kaavottuminen toimii. Meidän kaikilla nisäkkäillä meillä on sama määrä nikamia. Kaulan nikamia on kirahvilla ja hiirellä molemmilla seitsemän, toisella vaan vähän pitempiä. Ja Huomataan, että niihin nikamiin tulee hieman erilaisia rakenteita. Tuohon rintakehän nikamissa me nähdään tämmöisiä kylkiluita, mutta lannen nikamissa ei. Ja sitten taas ristiluun nikamissa siellä on tämmöisiä väkäsiä. Ja silloin, jos me poistetaan hox 10 -geeni, niin hiirelle lannen nikamista tulee ylimääräisiä rintakehän nikamia. Ja sitten puolestaan, jos sieltä otetaan HOX11 pois, niin sitten ristilunnikamista tulee myös lannennikamia. Eli silloin se kymppi toimii siinä, kun missä 11 yksito, ei toimi, tai sitten jos hoks 10 on, on poistettu toiminnasta, niin hox ysi pääsee toimimaan siinä. Okei, näin yksinkertaisella tavalla me saadaan säädeltyä se, minne tulee rintakehää, minne tulee lannetta ja niin edelleen. Ja tämä vaikuttaa myös erilaisiin kehityshäiriöihin. Meillä näihin rintakehän ja kaulanikamien määriin voidaan vaikuttaa kemiallisesti. Meillä on esimerkiksi retinoidihappo, joka on A-vitamiin johdannainen. Jos sitä on liikaa, niin meille tulee ylimääräisiä nikamia. Ja sitten, jos meillä on sitä liian vähän, niin sit sieltä tuleekin liian vähän näitä nikamia. Ja sama juttu käy siinä, että jos hoksgeenejä, niitä on liikaa tai liian vähän, niin silloin näiden, näiden tota, kaulan nika nikamien määrä saattaa muuttua. Ja yksi mikä tässä on erikoinen on siinä, että linnoilla on kaulanikamia huomattavan paljon enemmän ja tämä perustuu siihen että tätä hox 5 ekspressoituu laajemmalla alueella ja sen takia siellä kaulanikamat on varastanut sitä tilaa mitä me, missä meillä rintake, nikamia on ja vastaavasti meillä toi molemmilla niin, niin rintakehän nikamat tulee samoista geeneistä. Ja sitten täytyy muistaa, että ei ole pelkästään etu eli vaan meillä on myös tämmöinen vasen oikea epäsymmetria. Eli tietyt sisäelimet siirtyy enemmän oikealle, tietyt vähän enemmän vasemmalle. Tai kun sydän lähtee kehittymään, niin se kehittyy pikkasen enemmän tuonne vasemmalle, ja myös keuhkot on hieman erilaiset oikealle ja vasemmalle. Ja tässä on tiettyjä säätelytekijöitä, jotka toimii, vaikuttaa siihen, mutta tätä vasen oikea epäsymmetria tämä tunnetaan huomattavan paljon huonommin kuin sitä etutaka-akselia. Kiitoksia.